Viimeistä viedään, eli seminaarimme kolmas luento on alkamassa. Edellisen luonnon yhteydessä mä viittasin jo valikoituun kirjallisuuteen, jota suosittelen Napoleoniin liittyen, niin Mambrus-korkeakoulun kirjaston LibGuides-alustalle on rakentumassa Napoleon bibliografia. Siinä on tällä hetkellä vain muutama teos ja niiden englanninkielinen suppea tiivistelmä. Niin kaikki ne lähteet, mitä on tämän päivän seminaarin esittelemistä käytetty, niin mä tuun lisäämään siitä, tai pyydän kirjastoa lisäämään siihen luetteloon. Eli jos haluatte laajentaa tietämystänne Napoleonista, niin siinä on yksi mahdollisuus käydä sitä listaa sitten tutkimaan. Tämä miniseminaarin viimeinen osuus käsittelee Napoleonin kuuluisia maksiimeja. Mä puhun vielä hieman myös Napoleonin vastustajista. Yritän paikantaa, mitä uutta Napoleon toi ja mikä on kyllä laskettava sitten muiden eduksi, ei Napoleonin. Esitän hieman johtopäätöksiä ja lopuksi tarkastellaan sitten sitä, mikä on Napoleonin merkitys ja rooli nykypäivän sotataidossa sekä Ranskassa että sitten meillä täällä Suomessa. Napoleonin keskeisimmät sotataidolliset periaatteet on muotoiltu ja kiteytetty maksiimeiksi. Tämän sanan etymologia liittyy latinankieliseen adjektiiveihin maxima, joka tarkoittaa suurinta. Maksiimi tarkoittaa tieteeseen tai kokemukseen perustuvaa yleistä totuutta, ajattelemisen tai toiminnan perusohjetta ja elämän ohjenuoraa. Maksiimin tulisi olla lyhyt toiminta- tai käyttäytymissääntö. Napoleonin maksiimien pituus vaihtelee yksittäisestä iskulauseen kaltaisesta ohjeesta yli sivun mittaisiin pohdintoihin, joissa selitellään suosittelun toimintatavan etuja ja muiden ratkaisujen varjopuolia. Osa maksiimeista liittyy taistelun käymiseen ja osa koko sotaretken toteutukseen. Napoleonin maksiimit julkaistiin ranskaksi ensimmäisen kerran vuonna 1830 Maxime de Guerre -teoksessa. Tämä sana sota oli tarpeen, koska tuolloin julkaistiin myös muita Napoleonin elämän muita aloja koskevia maksiimeja. Tämä sotamaksiimien teos jakautui kahteen osaan. Ensimmäisessä osassa esitetään kaikki 78 Napoleonin maksiimia sattumanvaraisessa järjestyksessä. Kirjan toisessa osassa toistetaan nämä samat maksiimit, mutta niistä kunkin yhteyteen on liitetty kommenttiteksti, jossa kuvataan, miten kunkin kyseisen maksiimin noudattaminen on ilmennyt eri taisteluesimerkkeissä. Tämän ranskankielisen englanninkielinen käännös Military Maxims of Napoleon julkaistiin vuonna 1831. Sen kääntäjänä oli Irlannissa palveleva britti eversti George C. d'Aguillar. Englannin lisäksi tätä teosta luettiin laajasti etenkin Yhdysvaltojen sotilasopetuslaitoksissa seuraavat 40 vuotta. Uusi englanninkielinen versio julkaistiin vuonna 1845. Yhdysvalloissa julkaistiin oma versionsa vuonna 1861. Upseerikoulutuksen opetusmateriaali tarpeen lisännettyä merkittävästi näköpiirissä olevan USA:n sisällissodan vuoksi. Napoleon's Maxims of War on käytännössä d'Aguillarin käännöksen uudelleen julkaisu varustettuna silloisen Yhdysvaltain armeijan komentajan kenraali Winfield Scottin esipuheella. Ranskassa julkaistiin vuonna 1874 uusi versio Napoleonin maksiimeista, missä oli lisätty alkuperäisten 78 maksiimin jatkeeksi 37 uutta, jolloin kokonaismäärä nousi 115. Näiden uusien maksiimien kerrottiin olevan peräisin samoista lähteistä kuin alkuperäistä. Myös uudet oli varustettu kommenttitekstein. Vuoden 1874 jälkeen on julkaistu myös muita versioita, mutta seuraava englanninkielinen versio, täydellisin ja eniten valaiseva, niin kuin silloin todettiin tässä teoksen esipuheessa, se julkaistiin Yhdysvalloissa vuonna 1943 eversti C.H. Lanzan laatimin kommentti. Koska osa 1600- ja 1700-luvun sotapäälliköistä oli amerikkalaisupseereille tuntemattomia, niin Lanza säilytti vanhoista esimerkkeistä vain Frederick Suuren ja Napoleonin ja lisäsi kommenttiteksteihin useita esimerkkejä uuden aikaisemmista sodista, taisteluista ja komenteista. Kun Lanzan versiossa esitettiin 115 maksiimia, ovat nykyään kirjastossa helpommin löytyvien teoksien laatijat David E. Chandler, hänen teoksensa 1901
uudelleen julkaistu vuonna 1987, ja William Earl Keynes, teos vuodelta 2004, niin he ovat näissä omissa teoksissaan uskollisia sille alkuperäiselle The Aguilarin käännökselle ja sen esittämille 78 maksimille. Molemmat edellä mainitut kirjoittajat on uudistanut kommenttitekstit. Esimerkiksi Keynes on kytkenyt maksimit ensipainoksen julkaisuajankohtana käynnissä olleisiin buurisodan tapahtumiin. Keynes kytkee näitä maksimia, Chandler oli tämä kytkenyt buurisodan tapahtumiin, ja Keynes on kytkenyt maksimia uudempiin läntisiin sotiin, kuten ensimmäiseen ja toiseen maailmansotaan, Vietnamin sotaan ja Falklandin sotaan. Napoleonin maksimeja ei ole meille suomen kielelle koskaan käännetty eikä kommentoitu. Yksittäisiä maksimeja löytyy pääasiassa 1920-luvun sotilaskirjallisuudesta ja joissain sotataidon yleisteoksissa ja lehtiartikkeissa. Ja tämä ilmeinen sotatieteellinen aukko, niin eihän se oikeastaan tule paikatuksi tässä luentotilaisuudessa. Ensi vuonna on tarkoitus, että meidän laitos julkistaa teoksen operaatiotaitoa käsittelevä, ja sen artikkeleihin kuuluu yksi tai kaksi Napoleonin sotataitoa käsittelevä artikkeli, niin ei sekään varmaan tätä aukkoa täysin paikkaa. Tässä olisikin esimerkiksi meille sotataidon laitoksen julkaisusarjalle niin loistava operaatiotaidon ja taktiikan julkaisun mahdollisuus. Käännettäisiin kaikki 115 maksiimia ja varustettaisiin ne päivitetyillä kommenttiteksteillä, joissa olisi huomioitu omat sotamme ja 1980-luvun alkaen, siitä luvusta alkaen käydyt uusimmat sodat ja etenkin suomalaisen sotataidon kannalta kiinnostavita osa. Kun luette ja perehdytte näihin maksiimeihin, niin kannattaa muistaa kuitenkin yksi asia. Napoleon ei itse koskaan kirjoittanut sotataidollisia ajatuksia paperille siinä tarkoituksessa, että ne julkaistaisiin. Vain harva maksiimi on todistettavasti Napoleon itsensä sanatarkasti lausuma ja kirjoittama, vaikka esimerkiksi Lanza vakuuttaa, että ne on peräisin teoksesta Correspondance de Napoleon, eli Napoleonin kirjeenvaihto, ja myöskin vakuuttaa, että maksiimit olisi sitten toisaalta peräisin St. Helenan saarella Napoleonin sanelun mukaan kirjoitetuista teksteistä, mutta mene ja tiedä. Nimittäin uusimpien tutkimusten perusteella pääosa maksiimeista on 1800-luvun tutkijoiden kokoamia ja jopa luomia Napoleonin käymiä taisteluja analysoida. Esimerkiksi Honoré de Balzacin vuonna 1838 laatimaksi on tunnistettu maksiimit. Sodassa nerous on ajattelua toiminnaksi muutettuna ja paras sotilas ei ole niinkään se, joka taistelee, vaan se, joka marssii. Tämä uusi tulkinta on mielenkiintoinen ja ehkä se kääntää päälailleen osittain näitä näkemyksiä Napoleonin sotataidollisesta ajattelusta. Että jos suurin osa näistä Napoleonin maksimeista on vain muiden tekemiä synteesejä ja arvioita hänen ajattelustaan jälkikäteen niin tehden, ilman että tunnetaan tarkasti näiden taktisten ja operatiivisten ratkaisujen takana vaikuttaneita todellisia Napoleonin pohdintoja, niin voisi kyllä perusteellisestikin kyseenalaistaa käsitystä napoleonilaisesta sotataidosta tai ainakin mielikuvaa hänestä sotateoreetikkoa. Jos hän ei itse ole teoriaa luonut, tarkoittanut, että sitä edes julkaistaan, ja muut ovat sitä jälkikäteen luoneet, niin onhan tässä pelimerkkejä sen kaltaiselle arviolle. Olisiko aika tehdä uudet tulkinnat Napoleonin käyvistä taisteluista ja analysoida näitä ratkaisuja ilman näitä Napoleonin maksiimien rasitetta? David Chandlerin mukaan osa Napoleonin kirjoittamista maksiimeista olisi laadittu alaisille jotain yksittäistä nimenomaista tilannetta varten, eikä miksikään yleisluontoisiksi sotataidollisiksi periaatteiksi. Napoleonhan pyrkii aina hyödyntämään eteen avautuvia mahdollisuuksia ja käyttämään olosuhteita hyväkseen. Hän käytti mitä tahansa keinoja saavuttaakseen asettamansa tavoitteet. Ja ajatus vainomaisista maksiimeista ei oikein istu tähän mielikuvaan, ellei kyse sitten ollut edellä mainitun kaltaisiin periaatteisiin kannustavissa iskulauseissa. Ja kun aikaisemmin mainitsin, että Napoleonilla oli kyky innostamaan puhumiseen, niin osa maksiimista saattaa selittyä sillä, että hän on siinä tilanteessa halunnut pitää tällaisen eteenpäin ajavan puheen. Pitää myöskin huomioida, että osa näistä maksiimeista on varmastikin poimittu siellä St. Helenan saarella käydystä kirjeenvaihdosta. Napoleon siinä vaiheessa on pystynyt perehtymään sodista kirjoitettuun kirjallisuuteen ja mahdollisesti myöskin Clausewitzin kirjoittamiin artikkeleihin. Ei siis ole pois suljettu, että hän olisi analysoinut omaa sotien aikaista toimintaansa subjektiivisesti
maksimeja tarkoitushakuisesti jälkikäteen muotoilleen. Ensimmäinen maksiimi näkyy tuossa siteerauksessa oikeassa kentässä ylempänä. Yksinkertaisempi, lyhyempi ja oikeastaan kuuluisampi on sitten tuolla alempana tämä erillään pysyminen, jotta eletään, jotta vihollinen ei pysty löytämään helposti ainakin ja ahdistamaan ja tuhlaamaan. Mutta sitten kun taistellaan, niin pitää yhdistyä. Suomessakin näitä sovelluksia löytyy. Älä töki sormilla, vaan lyö nyrkillä. Polos on edellä mainittu, aikaisemminkin mainittu tutkija, niin hänen mukaansa Napoleon pyrki St. Helenan saaren kirjoituksessa rakentamaan itsestään legendaa, alkaen siitä ensimmäisestä Italian sotaretkestä ja pönkittämään kuvaa voittamattomasta kenraalista. Vähentääkö nämä maksiimit sitten sattuman ja onnen voimakasta vaikutusta? Jos hän on jälkikäteen tarkoitushakuisesti niinä muotoillut, niin oliko Napoleon vaan onnekas kenraali? Mutta yhteenvedon mukaisesti tai luonteisesti, niin vaikka näillä maksimeilla olisikin odotettua epäjärjestelmällisempi tausta ja vähäisemmät yhtymäkohdat Napoleonin todelliseen ajatteluun, niin minusta kymmenien voittojen sarja kertoo vakuuttavaa kieltä operaatiotaidollisesta vahvuudesta. Eräs Napoleonin maksimeista liittyy voimien hajautettuna pitämiseen, kunnes koottiin yhteen taistelua varten, eli tämä oikealla alhaalla oleva maksiimi. Suomalaisessa sotataidollisessa retoriikassa tämä ei pelkästään se nyrkkivertaus, vaan se näyttäytyy lainauksina marssi aina hajautetusti, mutta iske aina kootusti. Trevor Dubuy, amerikkalainen EVP Eversti, mainitsee tämän maksiimin kuuluneen muodossa separate to live, unite to fight, eli mainittu pysy erillään, elääksesi, yhdisty taistelvaksesi. Moltke, vanhempi, totesi keväällä ja kesällä 1859 Italiassa käydyn Itävallan ja Ranskan sodan kokemusten analysoinnin tuloksena, että tätä Napoleonin maksiimia tulisi päivittää. Ja päivitetty muoto olisi separate to live and to move, unite only to fight. Elä ja liiku erillään, yhdisty ainoastaan taistelvaksesi. Eli jos jälkikäteen vielä modataan näitä Napoleonin laatimaksi väitettyjä maksiimeja, niin kyllä meidän pitää olla varsin objektiivinen ja tarkka ja kriittinen, kun siteerataan ja käytetään näitä Napoleonin, niin sanottuja Napoleonin maksiimeja. Tässä vaiheessa voitaisiin pysähtyä hetkessä pohtimaan sitä, millaisia armeijoita vastaan Napoleon soti, miksi ne eivät menestyneet pitkään aikaan, ja miksi sitten onnistuivat lopulta lyömään suuren armeijan? Otetaan esimerkiksi Preussin armeija. Muistan, että Friedrich Suuren, jota pidettiin aikakautensa mahtavimpana sotapäällikkönä. Miten on mahdollista, että tämmöinen huippuunsa hiosto preussilainen sotakoneista hävisi toistuvasti Napoleonille? Ja miten on mahdollista, että se puolestaan kohosi sitten aikanaan tuhkasta ja oli mukana murskaamassa sitten Napoleonin sotilasmahtia? Fredrik Suuren armeijani oli hänen isänsä luoma. Fredrik kuitenkin johti armeijan useisiin täpäriin voittoihin, lähinnä puolustuksellisessa taistelussa. Taistelusta tehtyä havaintoja perusteella Fredrikin armeijan sotilaat olivat vastustajaansa nähden vähän paremmin koulutettuja, alijohtajat hieman parempia, mutta komentaja vastustajan johtoon verrattuna ylivertainen sotilaallinen nero. Edellä mainitut paremmuudet ei kuitenkaan olisi riittänyt suurempaan voittoon, koska Preussi oli yleisesti ottaen häviön partaalla, mutta siinä vaiheessa tuli sattuma peliin. Tsaari Pietari III, Preussin suurin ihailija, astui Venäjän valtaistumilla, halusi sormia rauhan ja pelasti kuningaskunnan. Mutta kun muistatte Napoleonin halun perehtyä sotahistoriaan ja Fredrik Suuren sotataidon olleen hänen kiinnostuksensa kohteena ja sen, että Fredrikin armeijan sotilaat oli paremmin koulutettuja, johtajat hieman parempia ja komentaja ylivertainen sotataidollinen nero, niin ehkä tästä Napoleon jonkinnäköisiä eväitä on saanut oman sotataitonsa kehittämiseen. Mutta edellä mainittu Fredrik Suuren armeija oli käytännössä tuhoutunut Napoleonin sodissa. Ne opetti Preussille kantapään kautta, että menestyksikäs sotataito ei ole vain hyvää koulutusta ja joukkojen johtamistaitoa, vaan myöskin luovuutta,
ja innovatiivisuutta. Preussin uusi armeija syntyi, rakentui ja kehittyi harjoittamaan napoleonilaista sodankäyntiä. Se alkuvaiheen Preussin armeija, Napoleonin sodissa taistelu armeija, niin se oli ollut elitistinen palkka-armeija. Upseeristo koostui yksinomaan aristokraateista, vaan osa heistä oli saanut upseerin valtakirjansa sotilaskoulutuksen ansiosta. Preussin armeijan yhteys kansaan oli heikko. Vaikka ammattisotilaita voitiin kouluttaa korkeatasoisiksi, alijohtajat oli kokeneita, ylijohto pätevä, ei Preussin armeijan rakenteelliset ratkaisut kuitenkaan olleet kestäviä. Sotilaallinen kyvykkyys ei leimannut koko upseeristoa, ja operatiivinen strateginen äly tuntui olemaan lähes yksinomaan Friedrich Suuren varassa. Ja Napoleonin sodissahan sellainen Preussin armeijan joukosta puuttuu. Napoleonin sotien kokemuksien perusteella, viimeiset liittokuntien sodat vielä odottivat tulonsa, niin Preussin armeijan uudistajiksi valikoitu kokenut upseeriviisikko, josta Karl von Clausewitz oli tunnetuista syistä kuuluisin. Nimenomaan Clausewitz korosti, että voittoisa armeija vaatii operatiivisen neron, lisäksi myös organisatorisen neron. Vain jompikumpi näistä ei riittäisi, sen olivat Napoleonin sotien ensimmäiset sotaretket osallistu. Viisikko piti sisällään kenraalimajuri Gerhard von Scharnhorstin, eversti August von Gneisenau, majuri Karl von Grohlmannin, majuri Hermann von Boyen ja kapteeni Karl von Clausewitzin. Tämän viisikon pyrkimyksenä oli institutionalisoida sotilaallinen erinomaisuus. Se ei saanut olla vain yksittäisten upseereiden tai sotilaiden luonteenpiirteiden oppineisuuden tai kokemuksen tai sattuman varassa. Uudistukset kohdistettiin päällystön koulutukseen, Preussin armeijan johtamisrakenteisiin, sotataitoon ja koko Preussin armeijan luonteeseen. Ja näihin johtopäätöksiin preussilaiset tuli tutkimuksen kautta. Preussin armeijan uudistajat käynnisti jo vuonna 1808 Napoleonin kahden edellisvuoden operaatioiden tutkimisen. Välillä sodittiin, mutta sen jälkeen tutkimusta jatkettiin vuosien 1809 1813 ja vuoden 1814 operaatioita koskien. Tämän tieteellisen tutkimuksen aloitteen tekijöinä olivat muiden muassa Scharnhorst ja Gneisenau. Heitä kiinnosti muun muassa se, miten Napoleonin alijohtajat toimivat hänen tahtonsa mukaan, vaikka todistetusti yhteys komentajaan oli syystä tai toisesta katkenut. Eli viitaten aikaisempaan kysymykseen tehtävätaktiikan ilmenemisestä Napoleon asevoimissa, niin Preussi, joka tunnetaan ja tiedetään tehtävätaktiikan kehittäjäksi, niin tämänkaltainen kiinnostuksen kohde oli heillä 1800-luvun alussa esille. Havaintoja oli tehty jo Jenan, Auerstadin ja Friedlandin taisteluissa, jotka päättyi Ranskan armeijan voittoihin, mutta myös niiden jälkeisissä väsymättömissä ja tehokkaissa taka-ajoissa. Preussilaiset huomioivat sen, että jos kansa ei koe armeijaa omakseen, jos se muodostuu elitistiseksi, erillään toimivaksi saarekkeekseen, jos kansallistunnetta ei ole, ei myöskään koko sotaa tunneta omaksi, eikä sille anneta sen tarvitsemaa laajaa tukea. Näin kävi Preussille Napoleonin sodissa. Keskeinen osa Preussin armeijan uudistusta oli perustetun asevelvollisuuden edistyneisyys, tehokkuus. Sen seurauksena miehistöaineksen motivaatio kasvoi, yleinen taso, isänmaallisuus lisääntyivät merkittävästi. Ja vaikka upseeriston pääosa koostui edelleenkin aristokraateista, talonpoikien riveistä oli nyt mahdollisuus kouluttautua upseeriksi. Vähän niin kuin Ranskassakin. Aiemmasta poiketen myös kaikki aristokraatti-upseerit joutuvat sotakoulun penkille säilyttääkseen virkansa, ja tätä ei ollut aikaisemmin ehdottomasti vaadittu. Upseeriston tason kohoaminen oli suurelta osin alempien sotilasopetuslaitosten uudistusten ansiota. Tämä oli ensimmäinen osa upseeristoon ja johtamiseen liittyvän erinomaisuuden institutionalisoitumiseen yhdistyvästä ammattimaisuuden korostamisesta. Toinen osa oli yleisesikuntaupseerisen koulutuksen aloittaminen. Upseeri viisikko ymmärsi hyvin, ettei Preussin armeijasta ollut mahdollista erottaa kyvyttömäksi tiettyjä kenraaleja, mutta heille varmuudella pätevien lähimpien alaisten asettaminen taas sitten oli. Kolmas institutionalisoitumisen ehkä tärkein osa oli yleisesikunnan perustaminen. Tämän ajatuksen isä oli Gerhard von Scharnhorst. Esikunta miehitettiin pääosin yleisesikuntaupseerikoulutuksen saaneilla,
Esikunnan ensimmäisenä ja tärkeimpänä tehtävänä oli operatiivinen suunnittelu, mahdollisen tulevan sodan varat. Sitä tukevina tehtävinä olivat mahdollisen tulevan vihollismaan armeijan, yleisen kehityksen ja maa-alueen tutkiminen, Preussin armeijan liikekannallepano, operatiivinen valmius, Preussin armeijan varustaminen ajanvaatimusten mukaiseksi sekä armeijan koulutuksen suunnittelu ja johtaminen sodan asettamien vaatimuksien mukaisesti. Mä itse ainakin tunnistan monia yhtymäkohtia Ranskan sotaministeriön topografiosaston toimintaan liittyen, niiden topo-upseereiden kokoaminen, näiden lahjakkaiden operaatikkojen kokoaminen, esikuntaupseereiden kouluttamisen aloittamisen, heidän sijoittamisensa keskeisiin sekä komentaja, mutta ennen kaikkea esikuntapäällikkö ja sotatoimien suunnittelu tehtäviin. Liikekannallepanon tärkeys, juuri se alue, missä Napoleon itse oli etenkin strategisella tasolla vahvoilla, puhumattakaan korkeasta koulutustasosta ja korkeatasoisesta varustamisesta. Eli sellaiset vahvuudet, jotka oli Napoleonin armeijalla, sillä suurella armeijalla, olivat nyt myös vahvuutena liittokuntien kärkimaiden asevoimissa. Napoleon ja suuri armeija olivat siis viimeisiin taisteluihin lähtiessään menettäneet sen sotataidollisen ja sotajoukkojen organisatorisen ylivertaisuuden, mikä oli aiemmin ollut valttikorttina. Menestyksekkään vastustajan sotataidon kopioiminen on aivan vastaavanlainen ilmiö sodankäynnissä kuin ase vasta-ase kehityskilpailu. Ei ole syytä myöskään unohtaa katastrofaalisen Venäjän sotaretken vaikutuksia Ranskan sotavoimaa kuluttavana tekijänä. Sen retken aikana viimeistään kävi myös ilmi, että Napoleonkin on vain ihminen, erehtyväinen sellainen. Napoleonilainen sodankäynti tapahtui muiden henkilöiden innovaatioiden ja uudistusten ansiosta. Napoleon antti sotataidolle, siihen ei liittynyt esimerkiksi ajatus yleisestä asevelvollisuudesta tai miesmäärältään kasvaneiden joukkojen johtamiseen tarvittain ylempiä esikuntien perustaminen. Kyllä Napoleonkin toi uusia ajatuksia sotataitoon, mutta ne liittyy lähinnä sodankäynnin ylempiin tasoihin ja strategian ja niiden sotatoimien väliseen yhteyteen. Napoleonin nerokkuus ilmeni kyvyssä systematisoida, konkretisoida ja jalkauttaa aiemmin käynnistettyjä uudistuksen tuloksia. Käyttää kehitettyä uudenlaista asevoimaa taistelukentällä parhaalla mahdollisella tavalla. Napoleonin etevyyttä oli taito, voisiko sanoa lähes taide, käyttää ja operoida tällä uudella työkalulla. Se oli sitä uutta napoleonilaista sotataitoa. Se, että Napoleonin suurin ansio ei liity uusien innovaatioiden keksimiseen, vaan kykyyn käyttää ja soveltaa jo olemassa olevia keinoja ja menetelmiä, niin ei kyllä vähennä hänen ansiotaan. Hän käytti menestyksellä ja jalkautti niitä uudistuksia, kuten levé en masse, eli uusien joukkojen mobilisointi, yhtymien esikuntien yleistyminen ja niiden toiminnan lujittaminen, divisioonat, joiden kokoonpanossa oli eri aselajia mukana, niiden yhteistoiminnan harjoittelu, uusi muotoinen jalkaväkitaktiikka, tykisten uudet käyttöperiaatteet. Toki Napoleon itsekin keksi ja loi uutta, mutta pääosa hänen omiksi innovaatioiksi tunnistettuja asioita liittyy ensimmäisen liittokunnan jälkeiseen aikaan ja kohdistuu nimenomaan armeijan organisatorisiin ja hallinnollisiin uudistuksiin, ei niinkään sotataidollisiin innovaatioihin. Amerikkalainen tutkija ja opettaja John T. Cohen onkin osuvasti tiivistänyt, että 7-vuotisen sodan johdosta kuningaskunnan aikana Ranskassa käynnistetyt ja vallankumouksen vauhdittamat uudistukset tarjosi Napoleonille ne siveltimet ja öljymaalin, jolla taiteilija aloitti mestariteostensa luomisen. Ja Cohen kiteyttää lisäksi, että tappiot synnyttää uudistuksia ja epäonnistuminen johtaa usein innovaatioon. Tämä on helposti tunnistettavissa monista sotataidollisista uudistuksista. Hävityn sodan seurauksena siitä tuhkasta versoo jotain uutta ja menestyksekästä. 7-vuotisen sodan perusteella Ranskassa ryhdytti kehittää divisioonia pysyviksi. Niitä oli aikaisemminkin ollut, mutta ne oli lähinnä paikallisen tarpeen ja tilanteen vaatimia kokoonpanoja, joita on ruvettu kokoamaan, mutta nyt niistä tuli ihan peruskokoonpanoja. Ja todettiin tosiaan myös, että divisioonakehyksessä harjoittelu mukaan lukien ne aselajin joukot niin on tarpeellista. Ja tällä tiellä ollaan itse asiassa suomalaisessa sotataidossakin edelleenkin.
Napoleonin ansioksi ei voi lukea myöskään yleisesikuntaupseeriston syntyä. Se topografiaosasto jo oli ennen häntäkin olemassa. Ennen vallankumoussotia käynnistetty tämä topografiaosaston perustaminen, niin näiden topojen kokoaminen, niin se jatkui. Heille annettiin erityinen koulutus ja heistä tuli Corps d'état major, anteeksi ranskan kieleni. Ja tässä termissä itse asiassa on se siemen, jonka perusteella on nykyään majurin sotilasarvo kansainvälisestikin olemassa. Ja näille topoille opetettiin topografian lisäksi historiaa, maantiedettä, tiedustelua ja sotataitoa. Napoleonin taktiikassa ja operaatiotaidossa oli keskeisinä piirteinä olosuhteiden hyväksikäyttö ja menestyksen hyödyntäminen. Hänen kykynsä soveltaa tietojaan ja taitojaan aina uusissa olosuhteissa ja uusilla operaatioalueilla menestyksellä vieläkin, niin se oli poikkeuksellista. Sotapäällikkönä Napoleon ei todellakaan ollut nambi-bambi. Hänellä oli luonnetta, aggressiivisuutta ja kovuutta, mutta siten, että hän tunnisti tilanteet, jolloin tuli olla häikäilemätön, ja sitten hetket, jolloin kannatti tarjota väkivallatonta ratkaisua tavoitteeseen, poliittiseen tavoitteeseen pääsemiseksi. Napoleonin sotataidollinen taito ei perustunut yksinomaan luovuuteen tai intuitioon tai silkkaan onneen, vaan vankkaan teoreettiseen tietoon ja vuosien kuluessa karttuneeseen praktiseen empiiriaan. Napoleon ehti sotia 2 vuosikymmentä. Siinä ajassa ehtii kehittyä kokemukseen perustuva silmämäärä. Napoleonin sotataidon erityisyys piili siinä, että hän kykeni suunnittelemaan ja toteuttamaan nopeita, vaikutukseltaan pyyhkäiseviä, toteutukseltaan sujuvia, päättäväisiä ja tuloksekkaita operaatioita. Austerlitzin taistelun jälkeen alettiin puhua napoleonilaisesta sodasta tai sotataidosta, ja sillä tarkoitettiin liikkuvaa, hyökkäyksellistä ja säälimätöntä sodankäyntiä. Kirjailija ja tutkija Günther Rothenberg pitää Napoleonin kukistumisen syynä ylivallan tavoittelua ja vallan liiallista keskittämistä. Ne johti strategisiin ylilyönteihin, kuten Britannian mannermaan sulkemus. Se taas johti katkeraan ja tappiolliseen sotaretkeen Iberian niemimaalla. Ranskan armeija ei kykenyt enää lyömään Wellingtonin armeijaa, eikä löytänyt riittävän tehokkaita vastatoimia englantilaisten tukemia espanjalaisia sissejä vastaan. Jos palataan Ranskan vallankumoussotien alkuvaiheisiin, yritetään vähän sitä Napoleonin, kun nyt ollaan hänestä kritiikkiäkin tässä esitetty, niin sitä ennen vallankumoussotien alut, taistelut, operaatiot ei ollut erityisen menestykselliset. Voittoja ja tappioita oli tullut suurin piirtein yhtä paljon. Vasta sen jälkeen, kun Napoleon astui komentajaksi, sodankäynnin virta muuttui voitolliseksi Ranskalla. Napoleonin suurelliset tavoitteet ja itsensä kuormittaminen liiallisella tehtävällä, niin ne ei ole ainoa sotilaallista tappio selittävä tekijä. Niin kuin tuli Preussin esimerkistä esille, niin sotataidon kopioiminen tuotti lopulta sitten Ranskan viholliselle voiton. Hekin ymmärsi, että asevoimen kokoa on kasvatettava. Divisioonan ohella armeijakunnasta voimakkaammasta yhtymästä tuli tavallisin manööverejä toteuttava yhtymätyyppi. Korkeampia esikuntia perustettiin ja niiden toimintaa tehostettiin ja tykistöä kehitettiin. Tämä tapahtui muissakin valtioissa kuin Preussissa, mutta Preussi ensimmäisenä. Tehdään 200 vuoden aika hyppy tämän päivän Ranskaan. Napoleonia arvostetaan edelleenkin nykypäivän Ranskassa ja sen asevoimissa. Yleisesikuntaupseerin koulutussa antavassa École de Guerressa Napoleon tulee esille jo kurssin alussa, kun koulua esitellään oppilasupseerille. Siitä, että suuri Napoleon on itse opiskellut samassa koulussa, ei jää epäselvyyttä. Oppilasupseeri pääsee käymään koulunjohtajan arvokkaassa toimistossa, missä koulunjohtajan työpöytänä on Napoleonin aikanaan käyttämä työpöytä. Historian opetuksessa kurssilaisille esitellään ja tarkastellaan Napoleonin merkitystä, mutta myöskin kriittisesti. Napoleonin ristiriitaisuus tuodaan esille, että hän oli toisaalta loistava taktikko,
mutta myös virheellisiä päätöksiä tehnyt, kuten jo edellä on muutamia esimerkkejä otettu. Napoleonin sotataitoa tarkastellaan konkreettisemmin Ranskan sotakorkeakoulun kurssin operaatiotaidon ja taktiikan opintojaksolla Commander des Operations. Opetusta pohjustetaan viikoittain 3 arkipäivänä esitellen 1,5 tunnin mittaisella katsauksella aina yksittäinen taistelu, joka liittyy sinä päivänä ja sillä viikolla käsiteltävään opetusteemaan. Eräällä kurssilla, kun oli aiheena operaatioanalyysin tulosten esittely, sitä pohjustettiin 2 alustuksella, jotka liittyi Ranskan sotaan 3. liittokuntaa vastaan vuosina 1803-1806. Ensimmäinen tarkastelu käsitteli Ulmin taistelua lokakuussa 1805, jossa ranskalaiset siis löi itävaltalaiset. Tässä alustuksessa korostettiin erityisesti Napoleonin joukkojen hyvää koulutusta, varustusta ja huoltoa. Yksittäisenä poimintana mainittakoon johtoajatus 2 selustatukikohdan ja sen ansiosta 2-kertaisen tiestön käyttämisestä hyökkäystaistelussa. Jos toinen hyökkäävä armeija huoltava selustatukikohta joutuisi saaretuksi, olisi operaatiota edelleen mahdollisuus jatkaa toisen selustatukikohdan tuella. Tuen varmistamisen logiikkaa alleviivaittiin esityksen johtopäätöksissä. Toinen alustus käsitteli Austerlitzin taistelua joulukuussa 1805, jossa ranskalaiset löi itävaltalaiset ja venäläiset joukot. Esille otettiin muun muassa Napoleonille hyvin epätyypillinen tapa odottaa otollista hyökkäyshetkeä pitkään, tässä tapauksessa 15 päivää. Hyökkäyksen alettua hyvin varustetuilla ja huolletuilla joukoilla pyrittiin Ulmin taistelun tavoin useampia selustatukikohtia hyödyntäen säilyttämään toiminnan vapaus ja liikkuvuus. Operaatioideana oli saavuttaa aloitteen tempaamisen avulla yllätys, jonka avulla sitten saavutettiin ja hyödynnettiin nopeasti menestystä. Alustuksessa mainittiin, että Ulmin taistelun kokemusten perusteella kehitettiin myös Austerlitzin taistelua kohti edettäessä L'Armée de Train-joukot, erilliset kuljetusjoukot, jotka löytyvät Ranskan asevoimien organisaatiosta edelleenkin. Austerlitzin taistelun esittelyssä puolestaan korostettiin erityisesti aloitteen tempaamisen merkitystä myös ylemmällä tasolla, ei vain taktisella tasolla. Ja jos suunnittelu on ollut huolellista, syntyy myös valmius soveltaa ja toimia joustavasti ja nopeasti operaation toimeenpanovaiheessa, jos tilanteen muutos sitä edellyttää. Sotatoimien operatiivista tasoa käsitelleellä perusteluennolla heti opintojakson alussa korostetaan sitä, että sotataidon operatiivinen taso syntyi armeijoiden massamaistuessa, taistelutilan pirstoutuessa ja taisteluiden paikallistuessa. Tätä asiaa perusteltiin myös esimerkkeillä Napoleonin suuren armeijan autonomisuudesta päätöksenteon ja operatiivisen toimeenpanon osalta. Tämä vapaus vaati onnistuakseen 2 puolustushaaraa, tuolloin laivasto ja maavoimat, eli armeija, ja 5 aselajia, armeijan aselajit, jalkaväki, ratsuväki, tykistö, pioneerit, sekä kalustojoukko. Nämä Napoleonin aikaiset prinsiipit näkyy edelleenkin ranskalaisessa käytännössä suunnitella ja johtaa operaatioita. Kokonaisvaltainen tiestön suunnittelu myös vesi- ja ilmateiden osalta on suunnitteluvaiheen tärkeimpiä osa-alueita. Ei ehkä niinkään Napoleonin liittyen, niin voisi pikanttina yksityiskohtana mainita, että tänä päivänä ranskalaisen yhteisoperaation suunnittelu ja toimeenpano on aivan uudella tavalla kyber- ja informaatiosodankäynnin dominoima. Tätä ei voi katsoa Napoleonin aikaansaannoksessa, vaan sillä taitaa olla jotain tekemistä esimerkiksi Georgian ja Ukrainan sotien kanssa. Mutta on helppo kuvitella, että jos Napoleon eläisi tänä päivänä, hän olisi lukenut kaikki näitä 2 sotaa käsitelleet teokset ja oppinut. Maanpuolustuskorkeakoulussa Napoleonin esimerkki ja hänen sotataitonsa ilmenee muun muassa meidän kadettien ja sotateiden maisterin kurssin opetuksessa. Napoleonin sotataitoa käsitellään osana sotataidon kehittymistä ja taisteluesimerkkeinä on otettu esille myöskin Austerlitz. Joitain yksittäisiä maksiimeja valikoidusti otetaan nostoina, ei niitä kaikkia 78 käydä esille. Ja myöskin esiupseerikurssin opetuksessa on esillä Clausewitzin ja Jominin ajattelu. Myöskin yleisesikuntaupseerikurssin opetuksessa on tämänkaltaisia teemoja tullut esille, mutta niitä oikeastaan en valota sen kummemmin, vaan seuraavaksi luovutan puheenvuoron yleisen sotataidon sotilasprofessori Marko Palokankaalle, joka kertoo Napoleonin roolista tämän päivän suomalaisupseereiden operaatiotaidon ja taktiikan opetuksessa.
ole hyvä, herra tutkimus. Kiitoksia, arvoisa alustaja, ja hyvät sotataidon historian ystävät ja seminaariyleisö. Lupauduin siis lyhyesti kommentoimaan sitä, miten Napoleonin operatiivinen ajattelu, ehkä älykin, ja sotataidolliset periaatteet ilmentyvät nykyisessä yleisen sotataidon tutkimuksessa ja opetuksessa. No, aluksi on todettava, että sotaa, sodankäyntiä ja sotataitoa on aikojen saatossa tutkittu ja teoretisoitu hyvinkin laajasti, kuten tämäkin seminaari hyvin osoittaa. Lukuisia sotateorioita yhdistää niiden perustuminen kokemukseen, siis sotiin ja sodan käyntiin. Napoleon Bonaparten kerrotaan todenneen aikoinaan, että juuri sotahistorian opiskelu on ainoa menetelmä, jonka avulla voi tulla suureksi sotapäälliköksi ja käsittää sotataidon kaikki salaisuudet. No, vaikka Napoleonin esittämä johtopäätös on laajalti sotateoreetikoiden parissa vahvistettu ja tunnustettu, se ei kuitenkaan ole ainoa tae sotataidon monimuotoisuuden tutkimiseen tai ymmärtämiseen saati oppimiseen. Suuri vaara väärien johtopäätösten tekemiseen historian tutkimuksen keinoin piileekin juuri ajallisessa ulottuvuudessa, sillä sotataito, sodankäynnin ilmentymät ja sodankäynti ylipäätään ovat vahvasti sidoksissa omaan aikaansa ja ympäröivän yhteiskunnan kulttuuriin ja ennen kaikkea aikakautensa ihmiseen. Sanoisin, että tämän päivän maanpuolustuskorkeakoulun opetuksessa ja tutkimuksessa Napoleonin sotataidolla on tietty perintö. Se on ehkä enemmän tieteen ja taidon yhdistämisen perintö. Perustan tämän siihen, että sotilaita ja sotateoreetikoita on jo vuosisatoja askarruttanut kysymys, onko sotataito tiedettä vai taitoa. Etenkin järkiperäisen valistuksen vuosisadalla, eli 1700-luvulla, sotataitoa pyrittiin selittämään säännönmukaisuuksia noudattavan tieteen avulla, kuten myös Napoleonin aikakaudella. Lukuiset sodat kuitenkin osoittivat sotateoreetikoille viimeistään Napoleonin sotien jälkeen, ettei sodankäyntiä inhimillisenä toimintana ohjanneet ainoastaan rationaaliset tekijät tai matematiikka. Sattumaa ja moninaisia sodan kitkatekijöitä ei kyetty selittämään tieteen keinoin tai tieteen avulla. Napoleonin itsensä kerrotaan todenneen omana aikanaan, että matematiikka ei käy. Itse Newtonkin olisi kauhistunut kaavaa, joka sotataidosta pitäisi esittää. Tässä tiivistyy tavallaan hienosti se perintö, jota tänäkin päivänä hyvin kriittisesti tarkastelemme. No, viimeistään 2020-luvulle tultaessa on asevoimien parissa tunnustettu, että tieteestä ja sen sovelluksista voi olla merkittävää hyötyä sotataidon kehittämisellä. Ihmisellä on ollut aina tarve selittää ja etsiä sodasta säännönmukaisuuksia ja yleispäteviä periaatteita, kuten Janne Mäkitalo alustuksessa kuulimme hyvin, miten Napoleonkin keräsi niitä maksimeita ja otti niitä ja muodosti sitten omia tulkintojaan niistä. Tietyiltä osin esimerkiksi taktiikassa toki esiintyy säännönmukaisuuksia, mutta sodankäynnissä ne ovat vain osa laajaa ja hyvin monimutkaista kokonaisuutta. Vaikka voimasuhteiden perusteella voidaan tehdä suuntaantavia johtopäätöksiä ja päätelmiä ja jopa ennakoida tappioita matemaattisten simulaatioiden avulla, ei tiede hyödynnettävyydestään huolimatta kata sotataidon syvintä olemusta inhimillisenä toimintana. Ja ehkä tämä on se tärkein näkökulma, millä tavalla tänä päivänä sotataitoa tarkastellaan osin myöskin Napoleonin perinnön kautta. No, erityisesti Napoleonin sodankäyntiin antamien tieteellisten virikkeiden ja niiden synnyttämien koulukuntien vaikutuksesta on länsimainen sotataito kehittynyt nykymuotoonsa. On todettava, että Napoleonin käyttämä sodankäynti oli luonteeltaan paljolti juuri tieteellistä. Sotaa ja sotataitoa ei kuitenkaan voida selittää ainoastaan kvantitatiivisin menetelmin, sillä vailla inhimillisiä tekijöitä ja sodankitkaa määrälliset tutkimustulokset ovat vain keskiarvoja. Tiedettä, taitoa vai yhdistelmä molempia, varmaa on, että tämän kysymyksen käsittely nykyaikaisen sotataidon
ja menneen sotataidon olemuksesta ja tutkimuksesta jatkuu yhä sotatieteiden parissa. No, muutama sana nykyajan käytännön ilmentymistä Maanpuolustuskorkeakoulun sotataidon opetuksessa ja nimenomaan Napoleonin perinnöstä myöskin tutkimuksessa. Voitaisiin sanoa, että Napoleonin sotataidollinen perintö näyttäytyy 2020-luvun upseerikoulutuksessa ja on tavallaan vahvasti mukana Maanpuolustuskorkeakoulun eri tutkintotasojen opetuksessa ja tutkimuksessa. Erityisesti Napoleonin muodostama näkemys siitä, että johtajan nopeaa päätöksentekoa tai komentajan nopeaa päätöksentekoa oli tuettava laadukkaalla esikuntatyöskentelyllä, on osa tämän päivän operaatioteorian ja taktiikan oppisisältöä ja keskeistä olemusta. Mainittakoon myös, että Napoleonin taktisista teeseistä tai maksimeista, joita hän keräsi ja kirjasi ylös, esimerkiksi juuri elävän voiman ja tykistötulen keskittäminen ratkaisukohtaan, siirry hajautetusti, iske kootusti, vaihtelevat ryhmitysmuodot, murtokohtaan muodostettava painopiste, saarrostus ja taktisen reservin varaaminen sekä tiedustelun ja taka-ajan merkitys ovat taistelussa käytettäviä klassisia sodankäynnin periaatteita, joita edelleen jalostettuina sovelletaan nykyaikaisessa maavoimien taistelussa. Tässä muutama esimerkki. Näillä ajatuksilla toivotan kaikille hyvää ja antoisaa seminaaria sekä lopussa seuraavaa sotataidollista keskustelua. Kiitoksia. Kiitoksia. Erinomaisesti kiteytetty tämän päivän operaatiotaidon ja taktiikan opetuksen näkökulmasta ja periaatteiden näkökulmasta ja miten Napoleonin sotataito edelleenkin kantaa 2021 vuonna. Ollaan siirrytty viimeisen valmistelun esityksen päätösvaiheeseen, kysymyksiin ja keskusteluihin ja aloitetaan vaikkapa kysymyksillä ja kommenteilla. Ensimmäisenä, voisiko sanoa, että ilman Napoleonia olisi Suomi vieläkin Ruotsin valtakunnan osa? Spekulointi ei kuulu tieteelliseen historian tutkimukseen ja jälkiviisous on vähän myrkkyä, niin en mä suoraan johtopäätöstä uskaltaisi näinkin karusti muotoilla ja ehdottomasti muotoilla, mutta selvää on, että Napoleonilla Tilsitin sopimuksella oli selvä syy-yhteys siihen, että Venäjä toimi Ruotsia vastaan niin kuin toimi ja Suomi irroitettiin Ruotsin kuningaskunnan yhteydestä. Se on tietenkin historiallinen fakta. Millainen suhde Napoleonilla oli armeijansa marsakkaan Bernadotteen, josta tuli Ruotsin kuningas Kaarle 14. Juhana? Bernadotte oli Napoleonin kilpailija, pitempi, komeampi, ylväämpi. Naiset ihailivat vielä enemmän kuin vallankahvassa ollutta Napoleonia. Ja Napoleon vaikutti siihen, että Bernadotte siirrettiin upseerin uralta vähän sivuraiteelle ja hänet laitettiin diplomaattitehtävään, jossa sitten Bernadotten henkilökohtaiset ominaisuudet tulivat esille. Hän ei ollut juurikaan diplomaatti, vaan aiheutti selkkauksen ja tämä oli Napoleonilla varmaan hänen kannaltaan niin kuin hyvät perusteet, miksi näin teki, mutta se oli laukaus Napoleonin omaan jalkaan näin kuvannollisesti. Myöhemmin tämä suhde kuitenkin korjautui ja Napoleon ei enää pitänyt Bernadotteen kilpailijana ja avioliiton kautta Bernadotte sitten liittyy myöskin Bonaparten sukuun. Eli asia oli sillä tavalla niin kuin positiiviseen suuntaan siirtymässä. Suhde oli alussa ristiriitainen, mutta myöhemmin ei. Ranskalaisen valistusfilosofian ja rationalismin vaikutus Napoleonin ajatusmaailmaan, mikä oli tämä? Joo. Rationalismi ehkä ilmenee, mä nyt en ole suurempi filosofi, mutta Napoleon oli hyvin yksioikoinen looginen siinä, vaikka hänellä intuitio ja luovuutta sotatoimia suunnitellessaan oli, niin hän pyrki kaiken loogisesti laskelmoimaan, mutta se laskelmoiminen ei ollut pelkkää matemaattista
kynän käyttöä ja laskutoimituksia, vaan asioiden, vaikutuksien ja tapahtumaketjujen arvioimisen tällaista loogista päättelyä, että ehkä rationalismi siinä näyttäytyy, ja valistuksessa antiikin arvostaminen ja jopa romantiikankin arvostaminen, niin se näkyy Napoleonin luku- ja kirjoitusharrastuksessa. Ehkä kaksi tällaista pientä säijettä on tunnistettavissa. Seuraava kysymys. Napoleonin maksimit lienevät olleet kuitenkin saksalaisissa sotatieteissä, sotataidossa varmaankin, tiedossa tai sotilaskoulutuksessa mukana jollain tapaa aikojen saatossa. Mä uskon vakaasti, että näin oli, koska 1830 on julkaistu tämä Napoleonin maksimiteos tai hänen maksimeksi väittämänsä lausumia ja kirjoitelmien koonnos, ja se, jos käännettiin heti seuraavana vuonna englanniksi, niin ei ole mitään syytä ajatella, että miksi sitä ei olisi myöskään saksan kielelle käännetty. Ja tämä esitykseni seminaarin alussa mainitsema paroni Josef de Rognatin Osikterä Krigskonsten vuodelta 1822, niin tämä teos on preussilaisen upseerin tekemä koonnos Rognatin muistiinpanojen luentojen perusteella, mitä Rognat on pitänyt Preussin yleisesikunnalle 1820 vuoden tienoilla. Tarkkaan vuotta en muista. Eli jo Rognatin, eli Napoleonin lähipiiriin kuuluneen upseerin kautta on tullut niitä silminnäkiä kuvauksia Napoleonin sotataidosta. Mutta kuten on tullut esille, niin preussilainen tieteellinen sotataidon historian tutkimus Napoleonin sotiin kohdistunut oli huomattavasti laajempaa. Ei heille ole pelkästään maksimit riittäneet tai jonkun Rognatin teos, vaan se on ollut huomattavasti laajempaa se tutkimus. Onko Napoleonin päätöksentekomenettelyä ja prosesseja tutkittu? Kyllä, tässä on muutama esimerkki niistä teoksista, missä tutkimusta on. MPKK-kirjastosta löytyy lisää, ja Rognatin kirja on mun mielestäni mielenkiintoinen, koska yksittäiset poiminnat sieltä kertoo samankaltaisia menettelytapoja tai tavallaan prosessin kuvauksia, että tilanne muuttuu, ylempi johtoporras, jopa poliittinen johto, antaa uuden suunnan, uuden tavoitteen, uuden tehtävän, ja se poikii ylemmälle johtoportaalle tehtävän, ja sitten kun divisioona saa tehtävän, niin mitä se sen jälkeen se esikunta rupeaa tekemään. Eli tämä oli minusta erittäin mielenkiintoista, koska itsekin olen niin kuin puutteellisesti ja rajallisesti niin ajatellut tätä vanhempaa 200 vuotta vanhaa sotataitoa, että onko se nyt kuitenkaan sellaista, että siihen kannattaa perehtyä. Kyllä siihen kannattaa perehtyä, kun se antaa meille nykypäivän operaatikoille ja taktikoille oppia. Keskustelua. Mikäli hajaryhmityksestä koottuu vaikutukseen pyrkiminen, hyväksytään napoleonilaiseksi periaatteeksi, eikö voitaisi väittää, että tämä argumentti on etätaistelupyrkimysten ja autonomisten lentävien aseistettujen miehittämien parvien myötä romuttumassa. Mä kääntäisin sen oikeastaan niin, että eikö tämmöinen laajalta alueelta hajautetusti tulevat järjestelmät on sitten autonomisia tai sitten vaikkapa remote battle -periaatteella ilmasta maahan joko ilma-aluksien tai tykistöaseiden ilmasta maahan vaikutusta, niin eikö laajalta alueelta siinäkin voimaa ja vaikutusta keskitetä? Tosin ei marssita, vaan sitä vaikutusta ja lavettia suunnataan, tulivaikutusta suunnataan, ja sitten se vaikutus yhdistyy ja päästään siihen tavoitteeseen. Ei, mielenkiintoinen ajatus. Tämäkin olisi varmaan muutaman asiantuntijan paneelikeskustelulle erittäin hedelmällinen aihe. Kiitoksia kommentista. Erittäin mielenkiintoinen teema Mika Mäenpäältä ja laitoksen johtajalta Petteri Kajamaalta. Mika Mäenpää toteaa, että ilmeisesti pääsemme siihen johtopäätökseen, että operaatiotaito ei ole taitoa, vaan taidetta. Operational Art of War. Ja laitoksenjohtaja toteaa tähän, että kyllä vielä pitäytyisin taidossa ennemminkin kuin taiteessa. Operaatiotaito ei siis ole tiedettä tai mekaanista suorittamista, vaan laajempaa taitoa. Tämä ehkä liittyy meidän suomen kieleen, niin taiteellisuus
ehkä meidän sotilaiden silmissä ja korvissa, niin sillä on pikkasen negatiivinen konnotaatio. Taito kuulostaa jotenkin maskuliinisemmältä ja jämäkämmältä. Taiteeseenhan monta kertaa liitetään tunteet ja vähän kärjistää, niin tunteethan ei ole hallittavissa ja taito on niin kuin enemmänkin osaamista ja se taas on jopa mitattavissakin. Niin ehkä tämä selittää sitä, että miksi tämä sana taide vierastetaan, mutta tämä on suomen kielen ongelma, ei englannin kielessä art, niin ei siellä ole minkäännäköisiä vaikeuksia käyttää sitä sekä kuvaveistotaiteessa, musiikissa ja maalaustaiteessa ja myöskin sotataidossa. Mutta me kun ollaan keksitty taide ja taito, niin nämä kahden sanan välillä pallottelu, niin siinä on pikkasen tämmöinen merkityssisältöero meille tullut. Mulle käy molemmat sanat ja ajatuksellisesti, jos mä käytän sitä sanaa taide, niin se taito pitää kuitenkin sen luovuuden ja innovatiivisuuden ja sen jonkun, joka sisältä kumpua uusi ratkaisumalli esimerkiksi tai se silmämäärä, millä nähdään, mitä nyt tässä tilanteessa tarvitaan. Se ei tule mistään pokkarista taskusta. On se sitten taitoa tai taidetta. Joo, voimien keskittäminen on monimuotoista ja näkökulmasidonnaista liittyen tuohon äskeiseen keskusteluun, että tuovatko nämä uudet tekniset robotiikka- ja autonomiset järjestelmät, että kaatavatko ne napoleonilaisen hajautetusta muodosta keskitettyyn vaikuttamiseen niin periaatteen, niin kyse on tosiaan tulkinnasta, niin kuin Mika Mäenpää hienosti toteaa. Ja Antti Paronen myöskin komppaa tätä napoleonilaisuutta tätä periaatetta tästä näkökulmasta. Ja keskustelussa käydään myöskin, tuodaan esille erinomaisia huomioita operaatiotoidossa vaadittavasta luovuutta, ja sen luovuuden kautta löytyy se yhdistys ja yhteys taiteeseen. Ja Mika Mäenpäätä, voimallisen sotilasmetallimusiikin ystävältä, niin hieno kiteytys. Aika moni taitava operaatikko on muuten myöskin hyvä, mutta on myöskin muusikko. Mielenkiintoisia kommentteja ja keskusteluvaihto. Ollaan taidetta löytää uusi foorumi operaatiotaidolliselle ja taktiselle keskustelullekin. Olisiko vielä, että löytyy yksi kysymys, sodankäynnin know-how plus intuitio lähestyy taidetta. Juuri tästähän ollaan keskusteltu ja on mielipiteitä suuntaan ja toiseen ja itse luovin tässä keskellä ja edustan sitä näkemystä, että taiteen kaltaista ominaisuutta on siinä taidossa, että kyse on vain käsitteen käyttämisestä. Sitten yksi tulkinta, että art olisikin luovuus ja innovatiivisuus. Nämä olisivat ehkä paremmat termit suomeksi kuvaamaan samaa asiaa. Juuri näin on. Operaatikko ja taktikko. Meidän pitää olla luovia ja innovatiivisia. Ja edelleenkin tuli kysymys, tunsiko Napoleon Sun Tzun sodankäynnin taitoa, niin kuten jo aikaisemmin taisin mainita, niin ei tule lähteiden kautta esille ja mulla on sellainen ymmärrys, että sitä ei olisi ollut käytössä 1700-luvun loppuun 1800-luvun alussa. En ihan saletti tästä asiasta ole, mutta ainakaan kirjaston hyllyltä en ole törmännyt näihin vanhempiin versioihin. Kiitoksia kysymyksistä ja kommenteista. Tällainen verkossa järjestettävä miniseminaari on mielenkiintoinen suunnitella ja toimeenpanna. Tavoitteena oli se, että me oltaisiin kokoonnuttu tänne Santahaminaan julkiseen Napoleon-seminaariin. Ensimmäisen kerran tämä ajatus tuli jo mieleen Napoleonin syntymän 150-vuosipäivänä, mutta sen lykkäsin sitten koronatilanteen takia ja sitten siinä oli päällekkäisiä tilaisuuksia. Mutta ennen kaikkea niin mä kannustaisin teitä osallistujia, sotilaita, siviilitaustan omaavia reserviläisiä, joita Napoleon kiinnostaa, niin
perehtymään, opiskelemaan, tutkimaan. Ja haaveena olisi se, että meille kehittyisi tänne Suomeen Napoleonin sotataidon ihan oikeita asiantuntijoita, eikä niin, että ollaan vain ulkomaisten tutkijoiden tulkintojen varassa. Meidän omat sotatapahtumat olisi sopivan anteeksi, havainnollistamistavan ja tulkintatavan esimerkiksi näiden Napoleonin maksimien konkretisoimiseksi. Näyttää siltä, että on juuri oikea vaihe julistaa Napoleonin miniseminaari päättyneeksi. Kiitän kysymyksistä, keskusteluista ja pyydän teitä vierailemaan vielä MPK-nettisivuilta, kun esitysmateriaali tulee saataville. Kiitos, seminaari on päättynyt.